Me olemme tehneet täällä pienen sarjaelokuvan, jossa 3 minuutissa käsitellään kuuluisa Helena-sarja läpi kotaisin yhdellä kertaa. Sen nimi on yllättäen Soita minulle Helena. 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 Sitä Helenaa mä en kyllä muista, mutta jos mä tempasisin pari tähtiä tuota Maria Helenaa, pasaisiko se? Anteeksi vaan. Torvi. Niin, niin, Torvi. Muuten miten teillä on noin paljon näitä kuulakärkikyniä tuossa? Koska yksikään niistä ei toimi aivan moitteettomasti. Vai niin? Joo. Soita minulle, Helena! Soita! Ja Helena soittaa. Karalla. Kiitos. Mikään Helena. Kuka sä oot? Mä oon Helenan tytär. Helena junior. Kuka sä sitten olet? No mä oon nyt se Arto. Oi, se mitään. Kuule, jos minulle soittelet, niin kyllä viisaa on Helena. Ah. Mutta ethän sä oo Helena. Missä Helena on? Helena! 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 No tässä! No missä se Jari on? Kuka se on? No se on mun mieheni ja tämä on flikan isä. Se lähti 13 vuotta sitten lätkiin. Älä helvetissä, miksi? Why? Se ei kestänyt, kun äiti koko ajan soitteli. Halo? Onko siellä näkynyt meitin Jaria? Ei. No Juuno, se on semmonen, joka aina hyppää korkealle, kun puhelin soi. Aha, mummo on taas puhelimessa ja jahtaa kaikista kapakostista äijänsä, jota se on jahtanut 15 vuotta kaikista kapakostista. Oho! Kuka sinä olet? Mä oon Päivi, mä oon Helenan tyttären tytär ja se on tyttäres. Joo, tyttärin. Voi kuule, jätkä, lukisit säänkin nyt vähän kuule sitä räsästä, niin pysyisit ajan tasalla. Anteeksi, kuka räsänä? Kuule, se on meidän talonmies, voi sillä aivan ihana kirjasto. Sillä on ainakin 3 netta muskettisotureja ja 3 polvia. Jaha. Hei, mummo! Siellä on taas se puhelinlaitoksen lähetti, milloin laskukourassa. Käske sisään! Eihän se koskaan tule, lähtee karkoon, jos mä pyydän. Ai no sitten se on varmasti! Ei se voi olla totta! Se on meiti Jari! Näkemiin sitten Helena.